Kielitoimiston sanakirjasta on mahdollista hakea myös sanontoja eli fraaseja. Tällöin kannattaa kohdistaa haku sanakirjan esimerkkeihin, ei hakusanoihin tai koko sanakirjaan. Sanontoja on nimittäin eniten juuri sanakirjan esimerkeissä, ja tällä valinnalla varmistat, että turhia osumia tulee vähän. Jos et esimerkiksi muista, meneekö sanonta ei oppi ojaan kaada vai ei oppi ojaan saata, valitse ensin hakutavaksi tarkennettu haku ja etsi esimerkeistä. Kirjoita sitten haettava sanakenttään ojaan ja klikkaa haepainiketta. Näet sanonnan oikean muodon, eli ei oppi ojaan kaada.